On ne albumissa. Archipelago Live is for me. Oh my god, ystävällinen tulis mulla. Onko hyvää? Hei ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Mä oon just ollut nauhoittamassa BFF Podin uutta jaksoa ja nyt me mennään Idevargin PR-tapahtumaan. Treffataan Emppu siellä ja sit meillä on vielä pari PR-tapahtumaa tänään, Olgan levykuuntelu ja Kiksin Pride-bileet. Onpa taas vaikea puhua, kun mulla on nää Invisalainit suussa, mutta mun on pakko pitää näitä nyt välillä. Joo, tänään mulla on päällä tällainen uusi Fancy Clubin toppi, farkut, mun ihanat toe fucker shoes. Eli tällainen musta ja farkkua asu. Ehkä mä saan jossain vaiheessa peilistä kuvattua paremmin tää asuu. Mut nyt lähdetään, koska mä oon taas vähän myöhässä. Mino, sano moi vlogille. Sano moi vlogille. Heippa kulta, mami lähtee. Heippa toinen kultaa. Moi moi haiku. Moi moi. Tätä ei niin kiinnosta. Me haluttiin siinä värin puolesta toivottaa teille. Tuleeko vielä vähän ihmisiä puuttuu, mutta haluttiin sanoa ennen kuin kukaan ehtii lähteä, niin tervetuloa. Haluatko sä tällaisen? Ei kiitos. Otin. Haluatko tätä toista? Haluatko? Ota. Joo, mä voisin ottaa tuota keltaista. Mitäs siinä olikaan? Mango appelsiini. No, näyttää niin hyvältä. Mikä random juttu, että se vaan tuli? Okei, ihanaa, me saadaan luultavasti täältä jotkut giftbagit, missä on suihkusaippua. Oh, sä näytät niin hyvältä tässä kamerassa. No niin. Missä näytät hyvältä? Kamerassa näytät hyvältä. Sotkin. Tiputin. Sano näin. Okei, tässä on tää iso peili, missä mä voin näyttää mun asun. Mulla on vaan farkut ja sitten tällainen uusi paita, missä on tällainen ihana yksityiskohta. Ja näkyykö se niin hyvin, mutta tällä mennään tänään. Okei, kohta meidän pitää lähteä seuraavaan osoitteeseen. Joo, odotan innolla. Tästä tulee ihan sikajännää. Joo, Olgan albumikuuntelu. En malta odottaa. Joo, sinne lähdetään. Se on Kulosaaressa. Me ollaan nyt keskustassa aika lailla, niin hetki kestää ajaa ja ehkä Sergei tulee kans sinne. Niin joo, ja sitten ilta jatkuu. Me saavutaan nyt tänne Kulosaareen johonkin tällaiseen, tää kun on mansion. Joo, siis tää on ihan superupea. Upean näköinen paikka. Kiitos, moi. Okei, siis me just tultiin tänne ja Olga on siis vesietin päällä. Mä en tiedä, onko tää niinku the entrance. Me ollaan vähän ajoissa, tai siis me ollaan silloin kun tää tilaisuus alkaakin, mutta niinku me ollaan ekat kulmat täällä, ekat vieraat. Apua tää blurraa. Mut joo, siellä se ollaan. Se onko toi niinku entrance, että tulee tänne niinku vesietillä? Miten tää tulee menee? Kyllä tuot tulee Lilli. Tää on tällainen upea rakennus. Oh my god, täällä on joku tällainen jolo-jääveistos, mitä helvettiä. Vain Olga jutut, että on tollanen bileissä. Oi no. No. Näyttää hyvältä. Ootas, hei mäkin haluun. Otapas niitten. Olepas nyt siinä Polo-Amerikaanon kanssa. On ne albumista. Mä tein itselleni jonkun ananas- ja Malibu-drinkin. Katsotaan kohta, onko se hyvää. Maistaa miltä tää maistuu. Okei, Malibu ja ananasmehu toimittaa, tää on ihan sairaan hyvää. Vaikka itse sanonkin, että tää voi olla mun kesäjuoma. Okei, äsken jotkut ajoi tuolla jetskiillä ja sitten nyt tuolla on poliisit, jotka tuli, mä en tiedä mitä ne tekee. Mutta ne tuli tuohon, mikä toi, ei toi satama. To make this about me. Niin tää se, et kuinka tehdä tästä hetkestä niinku silleen about me. Ja silleen, ketä tulee pysäyttää silleen rautoihin ja sit vaan. Se olisi jotenkin hot, jos olisi silleen, tiedätkö, silleen seksikäs asuu, pikkumekko ja sitten, I don't know. Tuolla on just exact. Tuolla on just tästä. Niin no ja siitä kuvat. Käsiraudet näin. Kyllä. Oh my god, no ei ne sitä ota käsirautoihin, mutta sakot saattaa saada. Eiku, mitä ne tekee? Tutkii sitä. Poliisi lähtee, mä en tiedä mitä tapahtuu tai saiko joku sakot kaltaa. Siis katosko yksi heistä?
Ilmeisesti tässä saa ajaa siis ihan 10 kilometriä tunnissa nopeutta. Tässä keskellä merta saa ajaa kovempaa, mutta rannassa ei saa ajaa. Onks toi niinku keskellä merta tuolla? No, nyt pitää koukuttaa. Okei. No todennäköisesti ei saa ajaa 70, jos on... Niin. Kukaan ei ole niin ajanut. Okei, nää on mun unelmien kotibileet. Tää ei valitettavasti ole mun koti, mutta... Pian Jolo EP:n jälkeen. On se muuttunut nainen. On se muuttunut nainen, koska ihanaa. Okei, me ollaan tullut tänne Kiksin tapahtumaan. Täällä on paljon tuttuja ja mä en tiedä mitä me tehdään, tuossa on jotain koruja pöydällä. Niin, katsotaan mitä tapahtuu. Pride on Kikselle ihan äärettömän tärkeä kumppanuus ja Kiks on Pride-kumppani kaikissa sen toimintamaissa, niin Suomessa kuin Ruotsissa ja Norjassakin. Ja toivottavasti olette myös bongaillut niitä tuolla Helsingin. Sä voit toimittaa menu etukäteen. Joo, kyllä. Hei, nyt on perjantai ja mä tajusin, että mä oon unohtanut vloggaa koko tämän päivän, koska mulla oli tärkeä palaveri ja sitten me ajettiin tänne Ruotsiin. Mitä? Okei, mä oon ottanut pari lasia. Tänne Suvisaar. Hei nyt ihan oikeasti. Minne mä olen tullut? Mä olen Turun saaristossa. Me ollaan täällä meidän kavereiden mökillä, meidän kavereiden kanssa nauttimassa. Nyt on ilta, tehdään just ruokaa, käytiin saunassa ja vietään viikonloppu täällä. Mulla on kaikki mun vlogikamerat mukana, niin kuvaan täältä matskua. Mut joo, tällainen perjantai, mun on pakko näyttää teille toi auringonlasku. Toi on niin sairas. Kauniimpaa auringonlasku saa kyllä etsiä. Siellä meidän kokki tekee ihanasti meille ruokaa. Kato, täällä näkyy nää mun pikkukiharrat ylhäällä. Mä en kestä tätä musaa oikeesti. Tässä meidän viikonlopun vahtikoira. Hän on Bully. Hei Mumu. Et sä oot tekemässä vielä siis niistä jotain? Ei. Ihan vaan saidina. It's a side. Wow. Ihanaa saaristolaisruokaa. Mun näkymä, mitä mä näen, kun mä herään. Wow. Se päämökki on vielä tuolla ylhäällä, mutta siis mä oikeasti haluan saaristomökin. Musta tuntuu, että tiiäksä, Archipelago life is for me. Vaikka luonnonkaan mulla on vielä vähän sellaisia haasteita, että mä oon vähän silleen ötökät ja jotenkin joku metsässä käynti ja kaikki, niin se on tosi vierasta mulle, koska meidän perhe ei ollut hirveän luonnonläheinen, että me käytiin enemmän niinku reissuissa ja ulkomailla hotelleissa kuin luonnossa. Oli meilläkin niinku vuokramökkejä joitakin kesiä, että kyllä silleen jonkun verran on viettänyt aikaa mökillä nuorena, mutta paljon vähemmän kuin varmasti monet suomalaiset, ketkä oli just silleen joka viikonloppu. Mutta kun mä oon kavereiden kanssa nyt käynyt heidän mökeillä ja varsinkin näissä saaristomökeissä, niin siitä mulla on sellainen olla, että joku päivä mun on saatava tällainen. Okei, laitetaan tää ovi nyt kiinni ja mennään aamiaiselle. Okei, mä oon tullut nyt aamupalan jälkeen makoilee ja sitten mulla on matcha latte. Mä en edes tiedä, miten mä kuvaan tällä hetkellä, kun täällä on niin kirkas auringonvalo. Mutta pakko saada matcha latte joka aamu. Tällä hetkellä mä teen tän silleen, että no joo, mä teen siis jäämatchan.
Ja mä laitan tähän kokosmaitoa ja vähän vaniljamaitoa. Se on ihan sairasta. Mä kräkkäsin ton juhannuksena. Mun kaverit teki mulle kahvin, missä oli sitä vaniljamaitoa, niin nyt mä teen tällaista ja juon tätä. Tää on niin hyvää. Odotellaan, että tänne mökille tulee muut meidän kaverit ja sitten rentoudutaan ja nautitaan tästä päivästä. Ihanaa, että tuli niin hyvä sää. Ah. You know the vibe. Kuulta tänään Pride. Hyvää Pridea. Mitä ajatuksia se herättää sussa? Ihan olla lesbo. Cheesy Grace. Sä saat nyt sit paljon tomaatteja. Ihanaa. Hieno. Tekin nähnyt tällaista. Siis tosiaan. Tai It's Giving torakka. Mä en edes uskalla tulla liian lähelle. Miten sä voit vaan? Miksi et sä laita sitä pois? Miksi sä haluat? Mutta se ei halua lähteä, niin mä viitti liikaa, kun mä en tiedä pureeko se vai ei. Sä voit chillaa sun kanssa. Niin, mä viitti silleen väkisin laittaa sen. No niin. Täällä on kunnon vesisodat. Vesisodat käynnissä siis. Mä kävin äsken saunassa, uimassa ja ihanasta on sellainen niin upea ulkosuihku, missä mä kävin suihkussa. Ja nyt mä oon tässä Bulin kanssa. Nautitaan ja katsotaan kun toista pelaa. Mitä te pelaatte? Jotain sotaa. Juicy. Okei, kohta syödään. Tai siis nyt syödään. Ensin tehtiin vähän whisky sour. Onko hyvää? Maistaa. Kato mitkä maailma. Wow. À la confiture de pommes à No fond. niin, älkää kuunnelko sitä ja... Eli täällä on siis joku jälkkäritaistelu. Eli tässä on sun. Täällä on kokki. Oh my god, mikä toi on? Se on grillattua babybell-juustoa uuniomella hillolla ja suolakeksillä. Suolakeksipelillä. Ai, Kekkonen söi näitä. You lost me in cheese. Joo, mä tiedän, että sä et halua. Itse asiassa Selene ei syö, niin me on... Mä en tykkää. Ai kun Selene se on juuri. Mulla on se grilli, se on Kiitos, Master Chef. Onneksi täällä on tätä toista järkkäriä, mitä mä voin syödä. Joo. Ei tässä on niin paha. Ja kermavahto on hitosti lisää. Mitä se on? Tai kumpi on parempi? Saat vastaan. Sano vaan rehellinen mielipide. Ei. Upea auringonlasku, joka päättää meidän lauantaipäivän. Ja viinilassi tietenkin. Mä en tiedä mihin tää vlogi on jäänyt tai sainko mä kuinka paljon materiaalia kuvattua täältä mökiltä. Mutta nyt on tosiaan sunnuntai ja me ollaan tänään lähdössä pois täältä saaristosta. Mutta eka me vietetään täällä tietenkin ihan päivä. Me just vähän siivotaan. Moi. Sano moi vlogille. Moikka. Moikka vlogi ja katsojat. Katsojat ja vlogi. Ja me kirjoitettiin just tällainen ihana... täällä ei ole niinku ystäväkirja, vaan täällä on tällainen roikkuva ystäväkirja, niin kirjoitimme tällaisen ihanan lapun. Meidän lempipaikka, koska siis tää pikkumökki oikeesti. Tää on niinku a dream. Ui, archipelago dream. Ääni on ihan kähenä jotenkin varmaan kaikesta ehkä roseesta mitä on juonut. Nyt mä haluaisin pulahtaa mereen, vaikka tänään nyt ei porotakaan aurinko, mutta mä en uskaltautu sinne silti. Sitten mä haluaisin ottaa ehkä vähän vielä IG-kuvia. Ja sit varmaan pitää alkaa tekemään lounasta ja rentoutua vaan ja nauttia tästä viimeisestä päivästä saaristossa. Siis ihan sairas. Oh my god, jos tollanen tulis mulla. Mä en tiedä, mä alkaisin itkeä. Uudestaan. Kauheeta. Silleen vaan katosta lattialle ja alkoi jotain kävestä. Mä otin, että vittu Milo oli kyllä siinä vieressä. Siis se on... Oh my god, toi on nyrkikokonen. Siis tollanen kun sua pisti silloin. Joo. Mä oisin alkanut Jaa, itkeä. mitä tosta putoamisesta mä oltiin... Ai kumpaa nakkia? Monta sä haluut? Mä haluaisin sitä mun nakkia, minkä mä valitsin. Tämä. Ei, se on bonsoja se mitä mä valitsin. Kiitos. Mä oon tosi monessa ruuassa aika niche, niin jos nyt kun veganagit ja tollaista on mulle tärkeitä, että ne on niin kun just sitä, mitä mä haluan syödä. Tuli vähän nälkä, niin nyt mä ajattelin, että me grillataan vähän nakkeis, me tehdään vähän sellainen jämäkasvispasta. Sellaista. Tänään täällä on vähän satanut, meillä on vielä edes käyty uimassa. Mä en tiedä, aiotaanko me käydään edes. Tuli vähän viileä. Näit sä minkälainen herhiläinen oli tossa? Se oli siis tän kokoinen. En valehtele. Oho. Perhana. Kop, mut mua ei ole ikinä
koputan puuta. Pistänyt vielä ampiainen elämässäni. Mä en tiedä, onko mä allerginen vai en. En muakaan jo. Mun mummi on ihan silleen tosi pahasti. Munkin sukulaiset on. Niin pelottaa kyllä, että jos joku päivä ampiainen pistää, ja siis mä pelkään ampiaisia, pörriäisiä, kärpäsiä. Mitä näitä nyt on? Paarmoja, herhiläisiä. Siis kaikki tollasia pistäviä asioita. Mä ainakin pelkään muurahaisia. Joo, mä en oikein osaa olla hyönteistenkaan vielä, mutta ehkä mä totun, kun mä oon tälleen nykyään nyt näissä metsissä ja saaristoissa, niin ehkä musta tuleekin tällainen luonnonläheisempi tyttö. Mä oon nyt matkalla kotiin sieltä mökiltä. Julia kävi äsken Lidlissä tässä matkalla ostaa vähän tällaisia pieniä munkkeja. Teki mieli vissiin vähän herkutella tässä matkalla. Sitten mä sain ihania ruusuja. Ihana yllätys tähän. Kesäasti tulee aistiita. Oh, cute. Tää tuu Lidlin aistia. Mä en oo maistanut tämän, mutta persikka, no, eikö mango kamomilla. Okei, tällaista mä en oo maistanut ennen. Mut joo, nyt matka jatkuu kotiin, kohti Helsinkiä, meidän kissojen luokse. Ehkä tähän väliin on kans hyvä lopettaa tää vlogi. Kiitos kaikille kun katoitte. Muistakaa tykkää tästä videosta, kommentoikaa,